Hyvä kuulija. Olen tutkija Meri Hartikainen Luonnonvarakeskuksesta ja kerron sinulle kasvigeenivarojen käytöstä matkailussa ja opetuksessa. Kasvigeenivarat, vanhoihin kasvikantoihin liittyvä kulttuurihistoria ja biologinen tieto on matkailijoille hyvinkin kiinnostavaa. Ja lisäksi kasvit voivat olla jopa vetonauloja kohteessa. Ne voivat kukkia hyvin näyttävästi tiettyyn aikaan ja niitä tullaan katsomaan kaukaa. Näiltä osin voidaan sanoa, että geenivarat tuovat lisäarvoa puutarhamatkailukohteelle. Vanhojen kasvikantojen ja niiden kasvupaikkojen vaaliminen auttaa tämmöisessä historiallisessa kohteessa säilyttämään puutarhan autenttisuutta, mikä tekee kohteesta viehättäviä. Lisäksi se, että tunnetaan oman paikkakunnan kasvit ja niihin liittyvät tarinat ja jopa osa kasveista on voinut syntyäkin kyseisellä paikkakunnalla. Tästä kaikesta voidaan olla hyvinkin ylpeitä ja sillä voi olla positiivinen vaikutus paikallisidentiteettiin. Tämän kaiken myötä geenivaroille matkailulla on hyvinkin merkitystä, koska paikalliset kasvigeenivarat säilyvät kyseisissä vierailukohteissa ja toisaalta kun vierailijat ovat niihin tutustuneet, he myös saattavat hyvinkin arvostaa myös omien puutarhojen vanhoja kasvikantoja ja säilyttää niitä siellä. No, miten tuoda esille matkailukohteessa geenivarallista tietoutta? Ensinnäkin, mikäli kasveilla on nimikyltit, tähän nimikylttiin perusnimitiedon lisäksi on mahdollista yhdistää paikkatieto, eli se paikka, josta kasvi on kerätty, ja useimmiten voidaan mainita paikkakunta tai kylä. Kasviin liittyvää kulttuurista, historiallista tietoa ja biologista tietoa voidaan tarkemmin esitellä erilaisilla esittelyvihkosilla tai toisaalta tieto voidaan tallettaa verkkosivulle, josta sitten tieto voidaan linkittää QR-koodin avulla kasvin yhteyteen sinne puutarhaan. Ja tämä tieto voi olla äänitekin tai sitten kuvia ja tekstiä. Toki voidaan laatia laajempia kasvikylttejä, jos se on mahdollista, ja kertoa kasveista opastusten ja tapahtumien yhteydessä. Yksi keino tuoda esille paikallisia puutarhojen geenivaroja on hakea kasville tunnuskasvistatus. Historiallisen puutarhan tunnuskasvikonsepti laadittiin EU-rahoitteisessa DevePark-hankkeessa. Tämän tavoitteena on tuoda esille paikallisia geenivaroja ja erityisesti korostaa historiallisten puutarhojen merkitystä geenivarojen vaalimisessa. Statuksen myöntää kansallinen kasvigeenivaraohjelma ja se myönnetään yleisölle avoimeen julkiseen puutarhaan. Puutarhan tulee olla Firenze-julistuksen mukainen historiallinen puutarha. Tuossa julistuksessa se määritellään lyhyesti niin, että historiallinen puutarha on rakennus- ja puutarhakulttuurin luomus, jolla on yleistä historiallista ja taiteellista merkitystä. Tällaisia puutarhoja voivat olla ihan yhtä lailla kartanopuutarhat tai julkisten rakennusten puistot kuin myös vaikkapa torppien puutarhat, kunhan sillä kyseisellä puutarhalla on tosiaan jotain yleisempää merkitystä. Ja tämmöisiä puutarhoja Suomesta löytyy satoja. Status myönnetään hakemuksesta ja kasvin tulee tällöin edustaa puutarhan alkuperäistä tai vanhaa kasvilajistoa. Ja siitä tulee olla myöskin saatavilla dokumentteja ja on hyvä, jos siitä on tehty jonkinlaisia tutkimuksia tai selvityksiä. Eli kasvi täytyy tietää, mikä kasvi on se, jolle statusta haetaan ja minkälainen historiallinen tausta siihen liittyy, kuinka pitkään se on ollut kyseisessä puutarhassa ja minkä ikäisestä kasvikannasta mahdollisesti on kysymys. Ja kun status on myönnetty, siitä laaditaan esite,
luonnonvarakeskuksen tiedote, eli tieto leviää aika hyvin Suomessa ja sit lisäksi järjestetään kohdepuutarhan kanssa yhdessä julkistamistilaisuus. Tässä diassa on kaksi esitettä esimerkkinä ja sit lisäksi tuo kuva on Sagalundin museosta, jossa juhlittiin juhannuspionia. Juhannuspionia, joka sai statuksen. Statuksen on saanut tähän mennessä 5 historiallista puutarhaa ja hiukan eri puolilta Suomea. Ja kasvit ovat tähän mennessä olleet kaikki koristekasveja, joko ruoho- tai puuvartisia. No, Suomesta löytyy puutarhamatkailukohteita, joissa on mahdollista tutustua geenivaroihin ja tämmöiseen geenivaralliseen tietouteen. Luonnonvarakeskuksessa Jokioisilla on 4 puutarhaa, joilla kullakin on oma profiilinsa. Esitellä hiukan erilaisia kasveja ja lisäksi Kaarinasta löytyy Yltöisten arboreettum. Muita geenivarallisia puutarhakohteita on eri puolilla Suomea, jotka ansiokkaasti esittelevät kasvejansa. Kuva on Ventlan puutarhasta Jokioisista, joka esittelee Jokioisten, muun muassa Jokioisten kartanon vanhoja kasvikantoja. Sitten lisäksi muutama sana kasvigeenivarojen hyödyntämisestä ensimmäisen ja toisen asteen opetuksessa. Opetussuunnitelmat määrittävät sen, mitä perusopetuksessa ja lukiossa opetetaan. Ja valitettavasti tällä hetkellä kummassakaan ei ole suoranaista mainintaa tai viittausta geenivaraopetukseen. Sen sijaan opetussuunnitelmista löytyy mainintoja esimerkiksi ekosysteemien monimuotoisuudesta ja uusiutumiskyvystä sekä sukupolvien yli ulottuvasta globaalista vastuusta. Perusopetuksen puolella kiinnostavana uutuutena ovat monialaiset oppimiskokonaisuudet, joilla tarkoitetaan sitä, että jotakin merkittävää aihetta käsitellään useamman oppiaineen yhteistyönä. Ja geenivarat, kasvigeenivarat voivat todellakin olla tämmöinen aihepiiri, jota voidaan käsitellä monen aineen näkökulmasta lähtien. Eli se antaa tähän mahdollisuuden. Lukiossa on 2 kurssia ja niiden yhteydessä mainitaan luonnon monimuotoisuuden merkityksen ymmärtäminen ihmiskunnan tulevaisuudelle. Eli tässäkin puhutaan luonnosta ja sitten toisaalta myöskin se, että miten biologian sovellutuksia käytetään luonnonvarojen kestävän kehityksen kannalta ja sitten mainitaan myöskin tavoitteena se, että tulisi ymmärtää kasvien ja eläinten jalostuksen merkitys ravinnon tuotannossa. Ja nämä asiat sivuavat kyllä geenivaroja vahvasti. No, mikäli kasvigeenivaroja käytetään opetuksessa tai se on opetuskohteena, niin mitä todennäköisemmin se lisää ymmärrystä lajin sisäisestä monimuotoisuudesta sekä siitä, että miten sitä voidaan hyödyntää, erilaisia omenoita vaikkapa ruoanlaitossa, koska ne ovat ominaisuukseltaan erilaisia, ja sitten ihan globaalilla tasolla, mikä merkitys niillä on ruokaturvalle. Ja toivon mukaan se lisää myös uteliaisuutta saatavilla oleviin peltojen ja puutarhojen geenivaroihin, vaikkapa kaupassa mitä lajikkeita ostaa. No, tämä opetus todennäköisesti antaa oppijalle ihan omakohtaista ymmärrystä monimuotoisuudesta, koska käytetään mielellään tutkimuksellisia opetustapoja ja kaikki aistit ovat käytössä. Samalla tässä tietoisuus omasta itsestä esimerkiksi maistajana kasvaa ja samalla myöskin toivon mukaan se antaa tämmöistä tiettyä kriittisyyttä kuluttajana, että todella miettii sitä, mitä ostaa ja voisiko oman puutarhan tuotteita käyttää ja mitä ne oikeastaan ovatkaan.
Ja ehkä tässä syntyy myös halu kasvattaa tai ainakin kokeilla kasvien viljelyä. Lumapäivillä 2016 me esittelimme biologian ja maantiedon opettajille meidän opetusmateriaaleja ja esimerkiksi yksi opettaja kommentoi, että oppilaat innostuvat tästä varmasti ja he saavat tutkia heille tuttuja kasveja. Ja moni myös mainitsi sen, että on hienoa, että on tämmöinen konkreettinen tutkimuskohde. Opetuksen tueksi on laadittu opetusaineisto geenivaraoppi.fi-verkkosivusto, ja se laadittiin opetus- ja kulttuuriministeriön rahoittamassa geenivaraoppihankkeessa. Aineisto tehtiin yhteistyössä koulujen ja opettajien kanssa. Tämä soveltuu hyvin monialaisten oppimiskokonaisuuksien suunnitteluun ja tiedonlähteeksi hyvinkin erilaisiin projekteihin. Tämä koostuu useammasta eri osa-alueesta. Siellä on eri kouluasteille, peruskoululle, lukiolle ja ammatillisille oppilaitoksille omat kokonaisuutensa. Peruskoulusta löytyy eri oppiaineisiin suunnattuja osioita. Siellä on mukana biologia, kotitalous, kuvaamataito ja alakoulun puolelle matematiikka. Ammatillisista oppilaitoksista tai nämä voivat hyödyntää peräti tutkimuksellistakin tietoa, jota sinne on esimerkiksi Humalan osalta lisätty. Yliopistotasolla ehkä mielenkiintoisin osio on geenivaratutkijoiden kokoamaa, joka on koottu Luonnonvarakeskuksen kasvigeenivara-asiantuntijoiden toimesta, ja siellä esitellään kasvigeenivarojen suojelua ja sitten näitä monimuotoisia kasvigeenivaroja. Sivustolta löytyy myös rabarberielokuva, joka kertoo kasvin matkasta geenivaraksi. Ihan tutkimusmenetelmät ovat siellä myös konkreettisesti esitelty. Löytyy myös erilaisia videoklippejä sekä pieni suomalainen omenaudus ja peli, joka on suunnattu enemmänkin peruskoululle. Tässä lopuksi vielä lähteitä. Ja kiitän sinua kuulijaa tästä ja lopuksi haluaisin sanoa, että mielestäni kasvigeenivaroilla on paljon annettavaa niin matkailuun kuin opetukseenkin.